Elikkäs huomenta kaikille siellä ja ruudun ääressä myös. Tervetuloa kirjakutsujen 19 kirjakutsuille, ja tämähän on nyt se pääpäivä. Ja aloitellaan Onoten genrekirjoilla. Ja tässä on vähän pieni tämmöinen infoplajous minusta. Minun nimi on Inna ja minä olen tuolta Vaajakosken kirjastolta Jyväskylästä. Ja siellä vinkkailen kirjoja yläkoululaiselle ja teen meidän kirjaston Spefi-podcastia Lohikäärmeradiota. Ja siellä minä horisen sitten Spefi-kirjoista, joten varmaan arvaatte, että tämä horisen nyt sitten täälläkin näistä samoista. Eli esittelen teille vuoden 2022 nuorten genrekirjat, eli fantasia, skifi, kauhu ja jännitys, hoplaa. Ja tässä, kuten muutkin on tehnyt, niin vain sarjojen aloitusosia ja yksittäisiä kirjoja jatko-osia en esittele. Eli aloitellaan fantasiakirjoilla, jotka voitti tämän vuoden eniten ilmestyitä genrekirjoja palkinnon 9 kirjalla. Ekana on Käännetyt fantsut, joita oli kokonaista 2. Ja heti alkuun se, jonka suomennosta minä odottelin kaikkein eniten. Minä luin tämän Six of Crowsin, eli tämän Korppienkähän alkuperäisteoksen vuonna 2015, ja rakastuin siihen aivan täysillä. Mä esittelin sen täällä muutama vuosi sitten, ja nyt se onneksi suomennettiin. Ja kirjahan kertoo semmoisesta teini-ikäisestä varasjoukosta, joka saa mahdottoman tuntuisen tehtävän. Niiden pitää murtautua valtakunnan tarkimmin vartioituun vankilalinnakkeeseen ja vapauttaa sieltä semmoinen vanki, jonka taidot moni eri valtaa pitävä ja vaarallinen taho haluaisi saada itselleen. Ja tietenkin tämän tehtävän onnistumisesta riippuu sitten koko maailman kohtalo. Mä nyt tämmöinen juonikuvaukseen tän enempää, koska tämä on aika monipuolinen kirja ja tässä ei ole kauheasti aikaa, mutta tästä kirjasta on sanottu, että se on vähän niin kuin Ocean's Eleven fantasiamaailmassa. Ja allekirjoitan sen kyllä. Tämä on tämmöinen vauhdikas, monipuolinen, haistyylinen seikkailu. Sillä vedetään mattoa sekä lukijan että niiden kertojahahmojen alta aika tehokkaasti. Nämä hahmot on erityisesti kirjan tärkein aspekti. Barduko on tosi hyvä kirjoittama hahmoja. Näihin kaikkiin tyyppeihin rakastuu aivan takuulla. Kaikki löytää varmasti sen oman suosikkinsa. Itse olen esimerkiksi tuottanut yhden näistä hahmoista mun jalkaan, eli meni silleen kirjaimellisesti ihon alle tämä Nina. Tämä on yksi parhaita YA-fantasiakirjoja minun mielestä koskaan. Eli jos jonkun YA-fantasian koskaan luette, niin lukekaa tämä. Sitten Stefani Karber. Se on tuttu jo aiemmin suomennustusta Karaval-sarjasta, jota en ole itse lukenut, enkä tätäkään ole lukenut, niin en osaa kertoa tästä muuta kuin juonikuvauksen. Tämä sijoittuu samaan maailmaan kuin se Karaval-sarja, mutta tässä seurataan eri päähenkilöä nimeltään Evangeline Fox, jolle ikäväkseen selviää, että sen suuri rakkaus onkin menossa naimisiin jonkun toisen tytön kanssa. Ja eihän semmoinen käy. No, Evangeline aikoo estää nämä häät, ja sen tehäkseen se joutuu tekemään diilin semmoisen viekkaan, mutta vetovoimaisen herttaprinssin kanssa. Mutta tämmöisten väkevien kuolemattomien kanssa ei kannattaisi tehdä sopimuksia ihan miten sattuu, voi käydä huonosti. Eli tämmöistä fantasia-maailmanromantiikkaa tiedossa, että jos Karaval on uponnut, niin varmaan uppoo tämäkin. Tähän on 2 jatko-osaa tulossa, toinen tosi ilmestyi vasta viime vuonna, eli vaan saa suomennosta odotella hetken. Sitten suomalaisia. Siellä on ekana Anne Leinosen Elokuussa minä kuolen, joka kertoo Almasta, joka tietää olevansa kirottu. Alman isoäiti on kuollut ja Alma tietää, että sen mummon helminauhassa piilee syy siihen mummon kuolemaan, ja nyt ne helmet on periytynyt Almalle. Ja sillä Alma tietää, että sillä on jäljellä elinpäiviä yhtä monta kuin niitä helmiä on siinä nauhassa. Eli 58 päivää, eli elokuun 5. päivä Alma kuolee. No, Alma aikoo viettää se elämän viimeisen kesän, jättää hyvästä ja sen läheisille, mikä nyt on aika nopea toimitus, kun sillä ei ole ihan hirveästi kavereita. Mutta sitten naapuriin muuttaa uusi tyttö Mia, joka vie Alman mukanaan semmoisen salaperäiseen juurankomaahan, josta saattaisi ehkä löytyä ratkaisu tähän helmien kiroukseen. Sitten Alma vielä tutustuu toisenkin tyyppiin nimeltä Kuura, eli elämä alkaa käydä mielenkiintoiseksi, just kun pitäisi kuolla, kuinka tyypillistä. Tämä oli kiva. Tässä oli vähän semmoista Stranger Things-vibaa. Tuo juurankoma oli vähän semmoinen ylösalainen versio meidän maailmasta. Tämä oli vähän semmoinen surumielinen ja satumainen. Sijoittui tosin ihan tähän päivään, ei kasarille. Toivoisin, että tähän tulisi jatkoa. Tämä jäi vähän semmoiseen kohtaan, että voisi jäädä. Voisi tulla jatkoa. Jään odottamaan, että kuinkas käy. Sitten Katri Kauppisen Laakson linnut, Aavan laulut, jossa on 2 eri kylää, Laakso ja Aava. Ne ei ole hyvissä väleissä keskenään. Siellä on Laaksossa asiat hyviä, ruokaa riittää ja elo on rauha saa, sillä Laakson vaurauden turvana on myyttinen taikakalu Sampo. Ja kylässä vallan jakaa 2 vahvaa naista, semmoinen Alisen noitavoimia hallitseva akka ja mallisista päätöksistä vastaava maamo, ja yhdestä päähenkilöstä tätä pihlajasta on tulossa pian uusi maamo. Mutta pian Laakson rauha rikkoutuu sillä. Kylään saapuu Aavan päällikön poika Lemek pyytää apua, sillä pohjoisessa nähdään nälkää ja on kaikkea ikävää ja kurjaa siellä. Aikoinaan nämä Aava ja Laakso on ollut hyvissä väleissä keskenään ja sopinut, että ne jakaa ne sammon rikkaudet.
mutta sopimus sitten rikottiin ja Sampo jäi sitten Laaksoon ja nyt Lemek on tullut pyytää Sampoa lainaksi sinne Aavalle. Mutta jos laaksolaiset ei luovuta sitä Sampoa vapaaehtoisesti, niin aavalaiset sitten tulee ja vie sen väkivalloin. No, Pihlaja ja Lemek tekee semmoisen salaisen sopimuksen keskenään, mutta sillä aikaa Aavan väki terottaa miekkojaan pohjoisessa ja valmistautuu sotaretkeen. No, miten se päättyy? No, sen saatte tietää, kun luette tämän kirjan. Samalla selvii, että minkälainen mystinen taika sinne tämä Sampo oikein onkaan ja voiko kadonneiden laulujen tilalle löytää uusia. Tämä oli ihan älyttömän kauniisti kirjoitettu historiallishenkinen fantasia. Ihanaa semmoista muinais-Suomi-Kalevala-tunnelmaa ja henkieläimiä ja loitsurunoja ja kaikkea tämmöisiä ennustamista ja kansanperinnettä. Tässä on monta eri hahmoa, joiden kautta tarinaa kerrotaan, ja tämä oli tehty tosi koukuttavassa, koska ne luvut on lyhyitä, ja sitten koko ajan se kertoja vaihtuu, eli koko ajan vähän haluaa tietää, että mitä tapahtuu. Et jos semmoinen vähän eleinen, kaunis fantasia kiinnostaa, niin suosittelen kyllä tätä. Sitten on tämä kirja, jolta on nimellä paiskattu, eli Kärsimys, kukka, uute, addiktio. Ja anyway, tässä kirjassa seurataan semmoista junoa, joka muuttaa maaseudulta suureen kaupunkiin ja liittyy siellä noita piiriin. Tämän kirjan maailmassa noidat on semmoinen syrjitty vähemmistö, ja erityisesti luonnossa saavilla, voimansa saavilla valkoisilla noidilla on aika rankkaa, koska luontokato on tuhonnut kaikki metsät ja näin, niin sitten ei oikein saa sitä luonnon energiaa enää mistään. Kun taas sitten semmoiset mustat noidat, jotka elää kaupungissa ja saa voimansa verestä ja uhreista, niin sitten ne pärjää vähän paremmin. Tämä toinen päähenkilö, Sadin, haluaisi tutustua omaan sukuperintönsä tähän mustaan magiaan, mutta kun noidatkaan ei oikein siitä hirveästi dikkaile, niin sen pitää tehdä sitä vähän salassa. No, juno päätyy mukaan tähän Sadinin noitapiiriin, jossa ne sitten yrittää löytää paikkansa sekä tässä noita yhteisössä, että tutustuu niihin omiin voimiinsa. Mä tykkäsin tästä. Kyllä tämä oli kauniisti ja visuaalisesti kirjoitettu. Tämä oli ihan kiinnostava juoni. Mä olisin ehkä kaivannut enemmän semmoista maailman rakennusta ja sen noita juttujen avaamista, että se oli jäi vähän semmoiseksi mystiseksi taustavaikuttajaksi, mutta nythän on kovasti tämmöinen noita kristallitarot ennustushomma niin kuin kovasti muodissa, eli semmoisille ihmisille, joita nämä kiinnostaa, niin varmaan sitten nappaa, että silleen aika moderni teos niin kuin tältä osin. Sitten Ulpo-Maria Lehtisen Kalpanperhon kutsu. Siinä on 14-vuotiaan, ei kun apua, mulla on nämä väärässä järjestyksessä, hui ei, apua. Eli mennään tuohon hylättyihin nyt ensin, eli mennään järjestyksessä. Mä en ole lukenut tätä hylättyjä, koska tämä ilmestyi vasta ihan loppuvuodesta. Kerron teille juonikuvauksen. Siinä on kolme erityistä sisarta, Saaru, Jami ja Adu. Ne on hylätty pienenä metsän keskellä sijaitsevaan huvilaan. Ja niiden karu elämää piristää lumottujen esitykset, joita he käy katsomassa salaa tunteettomien gammo-olentojen hallitsemassa Vilagossa. Yhtenä päivänä huvilan hirsien välistä leijelee kirjekuori, ja se työntää nämä nuoret seikkailuun, jonka aikana ei selviä, miten ne liittyy yhteen tämän maan kohtalon kanssa. En ole kerennyt tätä itse lukea, joten en osaa kertoa tästä sen enempää. Sitten tämä hieman epäoriginellisesti nimetty Pahuuden siemen. Se on myös kirja, jota en ole ehtinyt lukea, koska se ilmestyi vasta loppuvuodesta. Siinä on kaksoset Merena ja Miklas Dafleur, jotka kuuluu vanhaan ja arvostettuun soturisukuun, opiskelee soturiakatemiassa ja on elänyt vain rauhan aikana. No, rauha alkaa järkkyä sitten, kun Vernan maalaiskylissä tuhoa aiheuttaa tuntematon olento. Ja Merena ja ystävänsä Amelia ja Dev yrittää pyydystää tätä petoa ja huomaa sen olevan erityisen kiinnostunut Merenasta. No, mikä tämä olento on ja miten se liittyy kaksosiin? No, sen saatte tietää, kun luette tämän kirjan. Tässä on ilmeisesti vähän piirteitä Narniasta ja tämmöisestä vähän Potter Nevermore -taikakoulu rinnakkaismaailma menosta. Et mun kaveri luki tämän ja se sanoi, että se suositteli sitä just Potterin jälkeisille ihmisille. Eli tämä on vähän semmoisille niin kuin kokeneemmille fantasian lukijoille. Eli kokeilkaa vinkata vaikka sitten näille, jotka haluaa sen Potterin jälkeen jotain muuta. Joo, sitten oli tämä Kalmanperhon kutsu. Siinä on 14-vuotias Lilja, jonka isoveli alkaa käyttäytyä oudosti sen jälkeen, kun ne on muuttanut asumaan isoäidin luon maalle. Joonatan puhuu sekaavia ja väittää näkevänsä outoja perhosia. No, yhtenä päivänä Liljakin näkee oudon perhosia ja lähtee seuraa sitä mettää. Ja yhtäkkiä se onkin jossain aivan toisenlaisessa maailmassa, semmoisessa pienessä Kalman syrjän kylässä, jossa parannetaan luonnon taikuudella ja pelätään kammottavia kalmavia, jotka vaanii siellä kylän ulkopuolella mettässä. No, Lilian ottaa hoivinsa hovikauppiaan tytär Aurelia, ja pian se tutustuu myös parantaja Jiroon ja mystiseen muukalaiseen Rolandiin, joiden kanssa ne alkaa sitten ratkaista tämmöisen salapeläisen rannikkotaudin arvoitusta. Tämä oli aika yllättävä tämmöinen yli 500-sivuinen kotimainen fantasiakirja, josta on luvattu trilogia ihan suorilta. Ihan jees oli tämä, mulla on itse asiassa tämä vielä kesken, mutta ehkä hieman olisi voinut tiivistää tästä 500 sivusta, että tässä pikkusen kestää liian kauan. Mun mielestä että se tarina lähtee käyntiin, mutta oikein pätevä silleen muuten kyllä. Pitää lukea loppuun jossain kohtaa. Sitten viimeisenä fantasiana mun eniten odotettu kirja tänä vuonna, eli Elina Pitkäkankaan Sang. Koska rakastan Kuura-sarjaa, niin Sangia odotettiin kuin kuuta nousuvaa.
Tämä sijoittuu kuvitteelliseen aasiasteimaiseen paikkaan nimeltä Fusang. Päähenkilönä on 16-vuotias Kong Dawei, joka elää semmoisessa köyhässä vuoristokylässä ja salakuljettaa öisin kiellettyä tavaraa maksaakseen pois sisartensa kansalaisvelat. Mutta sitten onnettoman tapahtumaketjun seurauksena tämä Dawei päätyy Fusangin pääkaupunkiin Penglaihin, jota hallitsee julma valkoisen tiikerin klaani, jonka henkivartijakaartiin tämä Dawei värvätään. Ja sen myötä Dawei sitten sekaantuu tähän valtaklaanien välisiin draamoihin, ja siitä sitten seuraa, että se pian se Dawei ja sen koko perhe on suuressa vaarassa. No, tässä vaiheessa Daveen ainoa tavoite on päästä takaisin pohjoiseen perheensä ja rakkaansa luo, mutta no, onnistuuko se? No, sitä saa sitten jännittää. Tämä ei ole mitään perinteistä fantasiaa. Tässä on tämä aasiasmytologia jutut. Tässä on hieman dystopia ja skifi-elementtejä, tosi vauhikasta toimintaa, ja kun tuntee Elinan kirjoitustyylin, niin tätä lukiessa saa pelätä aivan raivolla niin kuin näiden hahmojen puolesta. Tästä tuli hyviä läppiä Instagramissa, kun oli niin kuin tietyt sivut, mistä Elina varoitti etukäteen, että nämä on niin kuin ne sivut, millä tapahtuu ikäviä asioita ja sitten ihmisten reaktioita niihin, kun ne lukee niitä sivua 62 ja 100 jotain. Niin kuin se, että itsekin kyllä voin allekirjoittaa tämän, että oli aika karua tavara. Mutta tämä on ihan älyttömän kauniisti kirjoitettu tarina myös. Tässä on tehty vuosien ajan taustatyötä. Ja tähän kirjan maailmaan haluaa vaan upota ja tietää lisää. Ehdottomasti vuoden paras kirja. Kaikki odotukset lunastettu 5/5. Sitten skifiä. Nuorten skifiä ilmestyi tänä vuonna tosi vähän, vain nämä 4. 4 jatko-osaa tuli myös, mutta ei niistä sen enempää. Ekana on Sinisiiri Enorannan maailmantyttärit, ja se ei olekaan dystopia, vaan utopia, jossa kerrotaan tarinaa vuorotellen 5 eri päähenkilön näkökulmasta. Tässä on 100 vuotta maailman romahuksen jälkeen Liselotte, Zerinda, Ritva, Joseliina ja Kaija tapaa maailmankodin leirillä yksinäisille. Tällä maailmankodissa ihmiset on tasavertaisia, rauha on maassa, luonto on elpymässä, kapitalismi on romutettu, kaikki on yhteistä ja kivaa ja muuta tämmöistä, mutta tästä köyhästä saarivaltiosta kotosi olevaa Ritvaa tämä maailmankodin tekopyhyys ja hippimeininki ärsyttää. No ei tietenkään asiat ole ihan täydellisesti. Esimerkiksi tämän Joselinan veli on kuollut semmoisten salaperäisten konehyönteisten hyökkäyksessä, ja nämä 5 tyttöä lähtee matkalle läpi tämän maailmankodin etsiä vastausta niiden hyönteisten arvotukseen ja tutustuu matkalla sekä toisiinsa että itteensä. Mulla on henkkohti joku juttu näiden Enorannan kirjojen kanssa, mulle ne ei vaan lähe, tämä jäi mulla kesken. Mutta muut on kyllä tykännyt tästä, eli älkää luottako minun mielipiteeseen pelkästään, eli lukekaa itse. Sitten Veera Salmen Oboin kirja kertoo oboista, joka karkaa omituisesta vankilasta ja päätyy kaupunkiin, jossa kukaan ei osaa lukea, kauheata, vaan kaikki tuijottaa ranteissaan kiinni olevia laitteita, joiden kautta semmoinen entiteetti nimeltä Wanda hallitsee ihmisiä. No, Obo ei itsekään usko tarinoihin, mutta kun se löytää semmoisen salaperäisen kirjan, joka tuntuu kertovan hänestä itsestään, niin se huomaa, että hänestä on tullut se sankari, jonka täytyy pelastaa maailma. Mä yritin tätä kanssa lukea, mä en päässyt tähän yhtään sisään, mä luovutin tämänkin kesken. Musta tämä on kirjoitettu ihmisille selkeästi, jotka on valmis rakastaa kirjoja. Sillä tarinassa on tosi paljon viittauksia muihin teoksiin, ja aika monessa arvioissa tätä sanottiin, että no, sitä oli vähän liikaa niitä muita viittauksia. Ja sitten tämä tämmöinen orjuuttavien käsilaitteiden konsepti on mun mielestä vähän liian allekirjaava, tämmöinen lukekaa lapset kirjoja, älkää katsoko puhelinta, silleen vähän tuommoista ankeata niin kuin vastakkainasettelua. Plus tässä oli kuulemma joku koronasalaliittoon vivahtava aivopesuteoria, joka oli silleen, okei, joo, aika haastava luettava, niin kuin tämä on vaan semmoisille tosi hyville nuorisolukijoille, niin kuin, jotka on valmiiksi hyviä lukemaan, ja aikuisille, jotka haluaa bongailla viittauksia omiin nuoruuden suosikkikirjoihinsa, koska et tässä oli aika paljon niitä, ja no, minä en jaksanut edes suurena tarina vailla loppua fanina lukea tätä loppuun, että voitte lukea itse ja katsoa, kumpaan leiriin menette. Sitten Anne Marttinin Kallion maalattu laulu, taas yksi skifikirja, joka minulla jäi kesken. Mä en edes itse alun perin tajunnut, että tämä on nuorten kirja, koska no, tässä on tämmöinen post-apokalyptinen fantasiahenkinen dystopia, sijoittuu jonnekin 2100-luvun paikkeille, ja kertoo Oliviosta, joka elää semmoisessa ihmisyhteydessä metsän keskellä korsuissa, sillä muussa maailmassa on tapahtunut joku mullistus, ja kaupunki ei ole enää menemistä, koska siellä parveilee vaarallisia koneolentoja, mutta siihen on sitten juonisyistä mentävä, ja sitten tapahtuu kaikkea jännää. Tämäkin jää tosiaan mulla kesken, on vähän huono ollut lukemaan tänä vuonna skifiä, niin no, muut on kyllä tykännyt tästä. Mulle ei tämä kerronta hirveästi napannut, tämä oli vähän liian pitkä piimästä, mutta tehkää itse omat mielipiteet, muodostakaa omat mielipiteet, lukekaa itse. Sitten on Star Wars Voima herää -kirja. No, mitäpä tästä voisi sanoa, lisää Star Wars-kirjoja, jee. Kirjaversio Star Wars 7 The Force Awakens-leffasta aloittaa jatko-osatrilogian. Takakannen perusteella tässä on syvennetty sitä leffan juonta, en tiedä miten paljon, mä en katso Star Warsia. Eli jos haluaa päästä kirjaesitelmän teossa helpolla, niin siitä sitten vaan. Tai sitten tosi Star Wars-faneille.
Sitten mennään tänne kauhuosastoon, koska tänä vuonnahan ilmestyi vain säälittävät 3 uutta nuorten kauhukirjaa virallisesti. Eli nämä 3 ekaa osaa tästä Tammen Nordic Horror-sarjasta, jossa salanimen A.R.S. Horkka takana on kirjailijat Riina ja Sami Kaarla ja Anders Wacklin. Ja vitsi, että me venkkarit odotettiin näitä. Me otettiin näitä niin paljon, että jes, vihdoinkin nuorten kauhuja ja hyvät kannet ja kaikki. Ei tarvitse vinkata pelkkää haisevaa kättä ja koraalineja, jes, mutta ei. Ei. Aivan hirveä pettymys. Tämä eka osa jäätävää kertoo Armaksesta, jonka vanhemmat kuolee ja se joutuu orpokotiin jonnekin kylmän Pohjolan perukoille. Siellä orpokodissa tapahtuu kaikkea outoa. Lapsia katoaa ja aikuiset käyttäytyy kummallisesti ja sitten käy ilmi, että tämä orpokodin johtaja onkin oikeasti demoni nimeltä Lumileidi Huu, joka varastaa lasten tunteita. Ja näin käy sitten Armakselle myös. Ja sitten taistellaan demonia vastaan, että saadaan tunteet takaisin ja näin poispäin. Ei ole mitenkään pyörää keksitty uusiksi. Tässä on paljon vauhtia, vaarallisia tilanteita, taistelua ja verta, pelottavia juttuja, väkivaltaa, demoneja. Voi silleen vedota kyllä kohdeyleisöön. Mutta mä en tiedä, johtuuko se siitä, että täällä on 3 eri kirjoittajaa tällä kirjalla. Mutta kun tämä on tosi sekaava tarina, mä en pysynyt tässä kärryillä, niin mä en tiedä, miten ne teinitkään pysyy tässä kärryillä. Et kun yhteen kirjaan on tungettu ihan liikaa elementtejä, tässä on alle 200 sivua, niin, ja sitten tässä vielä hypitään ajassa. Et ensin on niin kun päähenkilö on 10V, 6V ensin 10 sivua, sitten se on 12V 100 sivua, sitten se on 16V loppukirja. Silleen, niin kun, ei, niin kun, joku semmoinen selkeämpi tarina nyt, kiitos. Mä en ymmärrä, miten näin isolta kustantamolta voi tulla tämmöistä kökköä pihalle, jotenkin olettaisiin, että siellä kustannustoimittaja osassa sanoi, että hei, tässä on nyt ihan liikaa tavaraa, että niin kuin tiivistäkää tai laittakaa lisää sivuja. Ja ihan yhtä omituinen oli tämä kellopelikuiskaaja. No siinä oltiin mielenkiintoisemmassa settingissä, eli oltiin tämmöisessä steampunk-maailmassa estimästä mystistä kellopelikuiskaaja jossain postapokalyptisen Helsingin raunioista. Mutta tätä vaivasi sama ongelma, eli hypittiin ajassa, paperiset päähenkilöt, juonikuviot oli tosi sekaavia ja epäloogisia ja minimaalinen maailmanrakennus. Mä annan siitä steampunk-yrityksestä 2 tähteä. Ja nämä hirviöt oli sentään vähän kriipiä, mutta ei. Ja sitten huonoin kirja. Tämä korvaaja. Tämä oli aivan kauhea. Tällä kansikuvalla ei ole mitään tekemistä tämän tarinankaan. Tässä seurataan Taikaa, joka muuttaa lapsuusseurallan Pohjois-Karjalaan saatuaan syöpädiagnoosin. Ja sitten Taika alkaa nähdä omituisia näkyjä, joissa se on joidenkin menneisyyden ihmisten ruumiissa. Näkee sitten niiden kautta historian tapahtua, että siellä on niin kuin Raaseporin noidan polttohomma ja vikinkiaikainen soturiäijä ja sitten joku 40-luvun sotavalokuvaaja. Ja niiden elämistä Taika saa tämmöisiä vilauksia ja sitten se pystyy kommunikoimaan niiden kanssa. Sitten tässä on semmoinen haamu, joka vainoo tätä Taikaa. Sitten on tämä syöpäjuoni. Tässä on tosi lapsellinen koulukiusausjuoni, ottaa huomioon, että nämä on niin kuin 18-vuotiaita nämä hahmot, niistä kiusaa toisiaan niin kuin jotkut 10-vuotiaat. Ja sitten tässä on päälle limattu romanssi tietenkin, eli aivan liikaa kamaa näili toisiinsa. Ja mulla jää kyllä tämä sarjan lukeminen tähän kohtaan, vaikka siinä seuraavan kirjan kannessa on sähkökitara, niin silti pysty. Et siis ei tässä niinku kauhuakaan ollut nimeskään, paitsi siinä kohtaa, kun mä suljin sen kirjan ja sanoin, että olipa kauhean. Tosin, no tämä on mun mielipide, eli lukekaa itse ja päättäkää, mitä olette mieltä. Kyllä tästä ehkä on kohderyhmä tykännyt, mutta ja sitten tässä puhutaan vielä aivan hirveätä Pohjois-Karjalan murretta, ja mä oon Pohjois-Karjalasta ja mä en kestänyt sitäkään, että voisiko joku muu kirjoittaa. No kohta onneksi tulee Madalena Hailta uusi nuorten kauhukirja, jospa se olisi vähän parempi. Mutta sitten täällä oli oikeasti hyviäkin kauhua sivuavia fantasiakirjoja. Mä tungin tämän kauhuosion, koska muuten nämä olisi ollut vaan tällä kauhussa ja fantasiassa olisi ollut liikaa. Eli Iäs Märäsmaan kenties tapan sinut vielä. Kertoo 17-vuotiaasta Aleksista, joka käy ammattikouluun ja haaveilee e-urheilijan urasta. Eli pelaa CS ihan tosissaan. Yhtenä päivänä se tapaa jäätelöbaarissa semmoisen kiehtovan goottitytön Noran, ja pian Aleksille käy ilmi, että se Nora onkin ihan oikea 100-vuotias vampyyri. No, Nora ei kuitenkaan imaise Aleksia kuivin verestä ja tästä johonkin puskaan, vaan ne ystävystyy. Ja Aleksi tutustuttaa Noraan pelaamiseen ihmeellisen maailmaan. Käy ilmi, että Noran vampyyrin kyvyt on niinku pelaamisessa aivan omaa luokkansa, sillä on hirveän niinku nopeat reaktiot ja muuta, mutta ei sitä kuitenkaan kiinnosta pelata mitään räiskintäpelejä, vaan Nora haluaa pelata Simsiä. Aleksi alkaa sitten kuitenkin miettiä, että pitäisikö sen nyt pyytää sitä Noraa, että se muuttaisi hänet vampyyriksi, että hän saisi niinku nämä niinku epäluonnollisen voimakkaat niinku kyvyt ja reaktiot ja voisi pelata paremmin CS:ssä. No, ihan hyvä syy tietenkin muuttuu vampyyriksi, että voi pelata paremmin CS:ssä. No, syksyn edetessä Aleksi alkaa kiinnostua Norasta muutenkin kuin kaverina, mutta siinä on romantiikan tiellä vähän mutkia, esim. Tämä 100 vuoden ikäero ja Noran pikkuveli Kaspar, joka on aika arvaamaton ja jolla ei kannattaisi aiheuttaa pettymystä. Mä oon lukenut aika monta vampyyrikirjaa tähän ikään mennessä, mutta onnistui tämä silti yllättää, mutta mä tykkäsin ihan älyttömästi tästä kirjasta. Tämä on koukuttava, viihdyttävä, mutta myös semmoinen kammottava ja jännä, ja tässä on
onko tässä 175 sivua, aivan täydellinen vinkkauskirja. Jätti minut kyllä janoamaan lisää. Hehe. No, onneksi ilmestyy kohta jatko-osa, niin siitä sitten ehkä kerron vuoden päästä, mutta tämä oli aivan huikea. Sitten oli myös huikea tämä Niklas Ahnbergin Poika, joka käveli vetten päällä. Odotin tätä kirjaa tosi paljon ja onneksi en joutunut pettymään. Tämä kirja aloittaa semmoisen Daniel Dark-trilogian, eli toinen kirjasarja jo tässä, mikä on luvattu trilogiaksi jo ennen kuin eka kirja edes ilmestyi. Tarina sijoittuu yllättävästi Yhdysvaltoihin eikä Suomeen ja se sijoittuu 90-luvulle. Ja tämä oli just semmoinen, mikä herätti minun mielenkiinnon, että ysääriä jenkeissä, jes. Kirja kertoo 14-vuotiaasta Danielista, joka päätyy omituiselle kesäleirille, jossa on vahva hierarkia ja ankarat säännöt. Danielin isä on semmoisessa yhteisössä mukana, josta Daniel ei tiedä paljon. Ja tämän saman leirin se Danielin isäkin kävi silloin nuorena, niin hänkin haluaa sinne. Kaikki leiriläiset on nuoria miehiä ja poikia, ja niistä muodostuu kesäaikana tiivis yhteisö, jossa sitten kuitenkin aletaan saada vähän semmoisia kulttimaisia piirteitä. Esimerkiksi nämä leirin johtajat kuvittelee olevansa jumalia ja nämä leirin kammottavat tarkoitusperät alkaa paljata sille Danielille samalla, kun se alkaa tutustua sen sisällä asuvaan Dark-nimiseen olentoon, joka antaa sille pelottavia voimia, ehkä jopa voiman myös kävellä vetten päällä. Tällaisena Stephen King-fanina, nuoren pojan kasvutarina 90-luvulla yhdistettynä yliluonnollisiin juttuihin ja kauhuun ja uskontoon ja kulttiin. Ja mä olin silleen, että tämä on niin parasta ikinä, upposi ihan täysillä. Ei tämä ollut mikään King-pasti se tosin, että niin kuin tässä on kyllä kuitenkin, tämä seisoo ihan omilla jaloillaan. Ei ole ihan helpoin kirja, tässä on paljon tavaraa sisältöä, tämä on pitkä, yli 500 sivua, mutta tosi originelli mun mielestä, että mä en osannut arvata aina, että mihin tämä tarina menee, että se on aina hyvä merkki, kun kirjailija onnistuu tekemään semmoisen kirjan, mistä ei aina arvaa, että hetkinen, mitä tässä tapahtuu. Onneksi tulee jatkoa tälle, tämä kirja jäi tosi jännään paikkaan, tämä on myös yksi vuoden parhaita, annoin 5 tähteä. Sitten jännitys, sitä ei ilmestynyt suurta määrää, mutta aika korkea taso oli. Mulla on tässä ensimmäisenä käännökset. Eli tämä Kiltin tytön murhaopas. Sitä odotettiin kauan tätä käännöstä ja nyt se vihdoin tuli. Jee. Tämä oli tosi koukuttavasti kirjoitettu tämmöinen YA-dekkarimysteeri, jossa teinit selvittelee rikosta. 5 vuotta sitten kaunis ja kaikkien rakastama Andy katosi. Kaikki olettaa, että se on kuollut. Vaikka ruumista ei olekaan löytynyt, ja kaikki tietenkin tietää, että kuka sen tappoi. No sehän oli poikaystävä Sal, joka sitten tunnon tuskissaan surmasi itsensä ennen kuin poliisitutkintaa kerettiin kunnolla edes aloittaa, niin case closed. Vai onko sittenkään? Siinä on 15-vuotias Pippa päähenkilönä tässä, ja se alkaa tutkia kouluprojektina tätä tapausta, koska haluaa selvittää, että miten tässä homma oikeasti meni, koska sen on vaikea uskoa, että se lempeä Sal olisi tappanut sen Andyn. Ja senkin kanssa tätä keissiä alkaa selvitellä Salin pikkuveli Ravi, joka haluaa puhdistaa isovellensä maineen. Ja pian sitten käy ilmi, että no siellä on murhatutkinnassa vähän mokailtu ja siellä on jäänyt pimeentoon useampiakin juttuja. Ja jos se todellinen tappaja on edelleen vapaalla jalalla, niin miten pitkälle se menee salatakseen nämä tekonsa. Aika perinteinen YA-jännäri, mutta silleen kiva, että se sijoittui britteihin eikä jenkkeihin. Ja sitten tässä oli osa kirjasta oli sitä Pippan murhatutkimus, sitä raporttia, niin tässä oli kivasti yhdistelty erilaisia tekstilajeja. Se oli ihan kiva. No, tälleen tyypilliseen käännös YA-dekkari-tyyliin tämä lähti vähän laukalle tämä juoni loppuun kohti, mutta ei se huonontanut tätä kokonaisuutta ja varmaan uppoo ihan hyvin sitten kohderyhmään myös. Sitten toinen käännöskirja. Nuorten dekkariosastolta ja tutuksi tullut Karen McManusin uusi 3 pahan peri. Tässä ei tosin selvitellä murhaa, vaan sukumysteeriä semmoisella Galkovin saarella, jonne ne päähenkilöt kutsutaan kesätöihin. Tässä on Millie Aubrey ja Jonah Story, päähenkilöni, jotka ei ole koskaan tavannut niiden varakasta mummoa, joka teki niiden vanhemmat perinnöttömäksi vuoden kesän 98 tapahtumien vuoksi. Vanhemmatkaan ei tiedä, että mikä tämä homman nimi on, tai ainakaan eivät myönnä tietävänsä. Ainut selitys, minkä mummolta sai, on semmoinen kirja, missä luki, että tiedätte, mitä teitte. No, mitä ne teki? Ja kuka oikeastaan kutsui nämä nuoret tänne saarelle töihin, koska mummo se ei ollut. Ja miksi? No, se selviää vaan lukemalla. Tämä oli ihan jees, mä oon tykännyt Karen McManusin kirjoista tähän asti. Tämä ei ollut ihan yhtä koukuttavaa kuin Yksi meistä valehtelee, mutta kuitenkin, että tämmöinen sukumysteeri ei ole niin semmoinen jännä ehkä välttämättä kuin semmoinen murhakeissi. Että tässä on aika paljon hahmoja, kahta eri aikatasoa, että silleen saa olla tarkkana lukiessa, että pysyy kärryillä. Et mä en nyt ollut koko kirja silleen, aah, mummo, kerro mitä tapahtui, mutta kyllä tämä nyt niinku oli ihan hyvä. Sitten kotimaiset. Kerron tämän huonomman ensin. Tapani Pakken Jäätävää kyytiä. Kertoo lyhykäisissään kahdesta teinistä, jotka pöllii autoja sekoilee sen kanssa, muka hauskasti ja epäuskottavasti.
Päähenkilönä on 15-vuotiaat Archie ja Tanja, jotka varastaa vanhan jenkkiauton ja sen takapenkillä onkin ruumis. Poliisit lähtee ajaa niitä takaa ja pian myös rosvotkin, eli tämmöinen sekoilu road trip-romaani, mutta vaikka tämä oli joku 100 sivua pitkä, niin mulla ei heitä kesken. Tämä Artsi puhuu silleen niin kuin joku 60-luvun nuori kapinallinen, ensinnäkin silleen niin kuin sykypäivään sijoittuva nuorten kirja, en tiedä. Ja koko juoni oli ihan yhtä höpö kuin siinä Veera Salmen Kaunis päivä kuolla, missä teinit pöllii myös auton ja lähtee sekoilemaan sille randomisti ja pihkaantuu matkan aikana. Lyhyenä kirjana voisin teineille vinkata, mutta muuten kyllä itse skippaan. Sitten hyviä kotimaisia, onneksi oli nämä loput. Leena Paasion Harmaa ja luode 7. Mulla ei ollut mitään odotuksia tätä kirjaa kohtaan, nappasin tämän vaan silleen, että no luetaan, ei nimi eikä kansi herätä ihmeempiä fiiliksiä, mutta yllätti positiivisesti. Kirja kertoo Eetusta, joka on aloittamassa just lukioa myrskyisissä tunnelmissa. Sillä sen äiti on kadonnut uintireissulla keväällä ja koko loppuperhe, eli isä ja pikkosisko ja tietenkin Eetu itse on itsekin aika hajalla. Et ei ole hirveän helppoa, kun pitää lukion haloutus handlata, samalla selvitellä uusia ihmissuhdekuvioita, keksiä miten rahoittaa kallis kilpapurjehdusharrastus ja miten pitää perhe jollain tapaa kasassa, kun isästä ei siihen ole. No, syksyn edetessä Eetu huomaa, että joku tämän äidin katoamisessa ei täsmää ja Eetu alkaa tutkia itse asiaa. Oliko onnettomuus tämä äidin katoaminen ja miksi tämän meribiologi-äidin tutkimukset tuntui kiinnostavan outoja tahoja? Tämä oli tosi hyvä, mukavan hitaasti kasvava tarina. Ei semmoista hirveätä revittelyä, aika semmoinen realistinen. Ja tässä oli muutakin kuin dekkarijännitystä, onneksi tässä käsiteltiin silleen tosi semmoisella hyvällä tavalla tämmöistä niin kuin Itämeren tilaa ja ympäristöasioita tämän biologi-äidin kautta, mutta ei tässä ollut semmoista saarnaavaa päälle liimattua niin kuin fiilistä ollenkaan. Eli oikein toimiva. Jatkoa tulee nyt keväällä sitten. Tämä on duologia, niin se tarina sitten ratkee. Ja jätin parhaan viimeiseksi. Ehdoton oma nuorten jännäri suosikki viime vuodelta oli Leena Lahtelaisen ensimmäinen nuorten kirja Vihreän lohikäärmeen risteys. Mä en lukenut itse Lehtolaiselta yhtään kirjaa aiemmin, joten mulla ei ollut mitään odotuksia ja yllätti positiivisesti. Kirjassa on kaksi näkökulmahenkilöä, Selma ja Vikko, jotka on kumpikin kokenut menetyksen. Siellä on Selman paras ystävä Sennu kuollut muutama vuosi aiemmin ja 2 vuotta on kulunut siitä, kun Vikkon isoveli Joel on katos. Vikko tietää, että se Joel maalasi aikoinaan semmoiseen sähkökaappiin vihreän lohikäärmeen kuva, joten se käy siellä lohikäärmeen luona usein muistelemassa veljensä ja niin kuin hämmästelemässä sitä, että aina kun joku sotkee sitä kaappia, niin joku mystisesti maalaa sen aina uusiksi sen lohikäärmeen siihen. Ja se on tämän takia varmaan, että Joel on edelleen hengissä. Ja lohikäärmeen luona se tutustuu yhtenä päivänä tähän Selmaan, jolle lohikäärme on myös tärkeä, koska se oli sen ja Sennun yhteinen juttu. Eli vihreä lohikäärme yhdistää nämä nuoret. Ja yhdessä ne päätyy tutkimaan sekä tätä Joelin katoamisen mysteeriä että Selman sisaruksen savun touhuja, sillä se on selkeästi sekaantunut johonkin rikolliseen toimintaan ja on oikeasti pahoissa vaikeuksissa tämmöisen rikollisjengin kanssa. Tämä oli aika tyypillinen nuorten jännäri silleen kotimaiseksi, että aika lailla maanpinnalla pysyy jalat, ei men lähtenyt juoni semmoiselle ihmesfääreille. Mutta mä tykkäsin eniten tässä näistä hahmoista, ne oli rakennettu tosi hyvin, tosi semmoinen monipuolinen tarina, kirjoitettu vetävästi ja toivon, että Lehtolainen kirjoittaisi nuorille lisääkin. Ei tämmöistä kuitenkaan niin kuin liikaa ilmesty tämmöistä kotimaista nuorten dekkaria näin laadukasta. Lehtolainen oli sanonut vissiin Helsingin kirjamessuilla, että ei ainakaan toistaiseksi ole tulossa lisää nuorten kirjoja, buu. Mutta ilmeisesti tämä yksi henkilö, tämä Savu, on saamassa jonkun roolin Lehtolaisen seuraavassa aikuisten kirjassa, että kai mun pitää nyt sitten ruveta lukea aikuisten dekkareitakin. Mutta joo, se oli siinä ja kiitoksia.